No niin, vähän erilaisella talliluokilla tänään liikenteessä. Näyttää ihan kun se istuisit siellä sen selässä. Oh my god, se näyttääkin! Tuliko raivapusu? Joo, no taitava poika! Eli meillä on tosiaan tänään valokuvauspäivä Tossavaisen kanssa. Mun ystävä tulee valokuvaamaan meitä. Ja tällä hetkellä mä tosiaan siis meikkaan naamaani. Siinä nyt ei ole mitään muuta kuin pohja tehtynä vasta. Ja mulla on hiukset laitettu tänne ylös, että mä saan sitten kiharat aikaiseksi. Mut nyt jatketaan meikkaamista. Noniin, nyt on saatu meikki valmiiksi. Ja mä en nyt viittinyt vielä avata näitä mun hiuksia, joten me lähdetään nyt näillä tallille. Mut sitä ennen me käydään hakemaan vielä kellarista mun mekko, koska sitä me tarvitaan tänään. Minun ystäväni Diana tuli ottamaan kuvia minusta ja Tossavaisesta. Niin nyt te pääsette meidän kuvauspäivään mukaan. Apua kun sä oot pieni. Hei. Ei tarvi laittaa sieltä altakin. Ai jaa. Noin. Ei se kauheen likainen sentään oo, että eilen huuhtasin sen vedellä, mutta hän meni saman tien piahtaroimaan. Että siitä nyt ihan silleen ollut hirveästi apua. Tälleen nyt sit kyyhkysarjasta. Tyyli on vapaa. Joo, siis mulla ei tosiaan ole mitään hajua, että missä se täällä on. Paitsi, että mä ehkä taisin löytää sen kyllä just. No se oli nopea etsintä. Joo. Loistavaa. En kyllä eikö tässähän tää näkyykin, että miten tää laitetaan. Se on kyllä ihan simppeli, ainakin niin jos tekee ihan normaalin narulla vaan. Joo. Onks tää liian massiivinen hänelle? En mä usko. Mitä? Okei, me itse jättää tän kyllä niinku sun huolenaiheeksi. Joo. Niin siinä on tähän 2 osaa. Okei. Joo, mutta No katsotaan. tässä on kyllä aika hyvät ohjeet. 4 kohdan No niin, niin ohjeet, niin ei pitäisi olla kauhean haastava. Ja mä oon kyllä siis joskus kuvannut hänenkään sillä lailla, että hän on ollut ihan vapaana. Niin mä että mä oon pitänyt vaan tukasta kiinni. Mutta yleensä vaan tässä pihapiirissä justiinsa, että joo, me nyt hoidettiin poni tässä näin, harjailtiin läpi ja ajateltiin laittaa kuviin hänelle kiharat, joten avataan täältä meidän tukka. Mullakin tulee kiharat, kun ollaan samiksi. No nää nyt ei ole mitkään massiiviset kiharat, mutta ihan tämmöiset söpöt. Tuohon eteen tulee kyllä kunnon afro, kun se on tuolla nutturalla. Afro vielä auki. Nähtihän se. Näkee jo nyt, kuinka kiharalla tää on. Ai. Tästä tulee kyllä kunnon käkkärä. Oh my god. Siinä on afro kerrakseen. Vähän tommonen Elvis vibe. Oo. Tämmönen pikkunen. En mä kestä. Wow. Upea. Tuota. Mä näytän äkkiä täällä taustalla tämän Näytä vaan. mekkoni.
tällainen röyhelö. Katsotaan miten se menee päälle tai miten se asettuu. Ja Diana laittaa nyt tuossa vaiselle kuvausriimua. Jos laittaa. Yrittää ainakin. Siis me jäätiin suoristajan mukaan myös, koska mun noi otsahiukset luultavasti vaatii pienen laiton. Niin mulla on nyt tääkin sitten mukana. Joo. No siis näinhän tää laitettaisiin, jos tää olisi ihan vaan. Siis tälleen mä laittaisin, kun mulla on se niinku ihan vaan naru. Että ei ole näin moderni. No mut mulle riittää toi ihan pelkästään ja toikin naru riittää siihen. No otetaan nyt tää. Sä saat vähän pidemmän, jos tarvii. Kiitti. Otetaan tosta nyt ensin. Mikä tää on? Ootas. Mun kestää hetki tajua, miten nämä narut menee. Ootas nyt, kun mun aivot toimii. Tää menee jotenkin tosi hassus tää. Noin. Joo, aika kiva. On. Paljon kivempi kuin se, että olisi vaan jättänyt tuohon. Sitten vielä. Toi sopii mun mielestä paremmin tohon mekkoon, kun toi antaa vähän Joo, ja tämmöistä kato miten kivasti juhlavamman. tuli noi kiekkurat Niin. tohon eteen vielä. Superkiva. Näkyykö tässä? Näkyy ainakin jotenkin. Tadaa! Kunnon panostus. En kyllä muista, että koska olisin tälleen tallilla ollut mekko päällä. Oottehan te ottaa monta kertaa tossukan kanssa noita. Mut siitä on pitkä aika, kun Ai ne jaa. on viimeksi. Sitten ne oli tuolla siellä Kirsikkapuistossa silloin viimeksi. No joo. Aivan. Yeah. No niin, nyt me lähdettiin kävelemään jonnekin kuvauslokaatiolle. Katsotaan, Hei. mikä paikka me löydetään. Ja tossa on olla nälkä. Niin kuin aina. Mä en tiedä näyttääkö noi kuvissa miltään, mutta just toi puu. Toi on hieno puu. Se on hieno puu, mutta mä en tiedä näyttääkö se kuvassa miltään. Kyllä mä uskon. Kattokaa. Kytke koirasi. Jep, mä just olin ottamassa videolle tätä kytke koirasi. Voitko kytkeä sen? Ei, tossa vain on kytkettynä jo. Pitääkään mun nyt ottaa vähän matalemmalta, että sun poni ei näytä niinku oikeesti ihan miltä. Ehkä hänen kiharat näkyy. Kestäkö mun pakko näyttää? Näytä. Kato nyt, kun näyttää ihan kun se istuisit siellä sen selässä. Oh my god, se näyttääkin! Ehkä mä tuun jotenkin näin päin sitten mieluummin tai... Pitäisikö mun tulla ehkä sun Me tasolle? vaan kyykkyy. Mä teen vaan sit tälleen vähän täältä. Joo. Jos sopii. Ihan kun taas ois häitä kuvaamassa. Hehe. Jäänä. Sitten tees niin just tuot käden sinne, mut sit sä voit kattoo tonne. Tonne. Joo. Jos teet silleen, että vähän niinku, tiedätkö, tälleen kävelisit. Just. Sitten sä voit kattoo tonne. Tässä näkyy vähän tietä ja tot laidun, mut mun mielestä se näyttää aika kivalta tässä. Tehdään niin. Mä otan kyllä lähikuviikin sit. Juu. Kun mä olin, voinko mä tulla tähän, että mä en oo kameran tiesi, että niin no se ei ehkä haittaa. Ei haittaa. Hyvin toimii taas aivot.
Hieno tossu. No niin. Se on taas vähän silleen just. Sepet. Hymyile. Hymyile. Katsotko sun käden vähän tänne kauemmas? Ihan vaan siis sen takia, se menee nyt tälleen Joo. naaman eteen. Joo. Ui. Oi! Tuliko raivapusu? Tuli meidän hampaat kolahti yhteen. Harmi kun mun mies on niin allerginen hepoille, että meille ei voi tulla tällaista takapihalle. Mä nätisti. Pysy. Hyvä. Noniin. Ylös. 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 Hienoa. Häitävä. Mä ihan hirveästi en oo tehnyt tätä hänen kanssaan kyllä pitkään aikaan, että ihme, että muisti. Ylös. Ylös. Ähä, olipas laiska. Kokeillaan uudestaan. Ylös. Ui! Täittävästi. Otetaan vielä yksi. Joo. Ja semmonen yksi kunnollinen. Ylös. Vielä. Ylös. Vielä. Taitava, hyvä. Hienosti. Joskus säkin osaat olla hyvää. Se tuli sit aika hyvä, niinku helposti tossa loppujen lopuksi. Eikö se vähän jääkin jopa siihen sellainen, Joo. kun kerkee ottaa sen kuva. Tosi hyvä. Hyvä tohveli. Oli. Jep. Kato miten Tehdään. talutan tätä ponia. Easy Etusormella. busy. Yeah. Yeah. Mulla on muuten koko ajan siis mikki ollut tää mun tissien välissä. No mut toimii. Joo. En ois niinku tiennyt, jos et ois sanon. Yle. Tiedätkö, mut tuntuu hengittää. Ihan varmasti. Löystyy. Oi jumpa. Hoppe. En mä tiedä, jos on ollut mitään muuta kuin vaan sanomassa, että nyt vaihdetaan vähän vaatetta, niin näyttää ihan tyylikkäältä, kun tässä on tää mekko alapuolella. Ja Me tolleen ja tota ohjasajaa. ääni totta. Vähän täällä tälleen. No joo, ehkä nyt laitetaan kumminkin vielä housut jalkaan. Joo, uusi letti. Avattiin kuvia varten ja nyt me tehdään heti uusi. On hienot suitset kyllä. Mhm. Vähän isot, näihin joutunut tehdä pikkasen vähän lisäreikiä. Hyvä! Tosi hyvä! Hienosti tossu, hyvä! Hyvä, aktiivinen, taitava! Tosi upea! Hyvä, jatka! Jatka, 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 jatka. Ja laukka. Ja jatka, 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 jatka. Jatka! Jee! Brrr, hieno! Hyvä! Jatka! Taitavasti! Hyvä! Jatka vaan! Taitava! Kuka on hieno poika? Jatka vaan! Joo! Jatka vaan! Kuten sanoin, trust the process. Tää suunta on niin mun mielestä vaikeampi. Mutta onko se myös Hänellä- sulle vaikea? On. Mm. Koska tässä mulla on vasen käsi aina sulko-ohjana.
Aika! Taitavaa! Taitavasti hyvä. Upea käynti. Taitava tossu. Hieno. Taitava. Brr. Jatka vaan. Hyvä. Ja. Taitava. Taitava. Ja. Taitava. Hyvä. Upea. Upeesti. Hyvä tossu. Jatka vaan. Taitava. Sun ympyrä pienenee vaan tossu koko aika. Hop. Mitä ihmettä toi tekee tuolla? Vähän katto sivusilmällä. Ja prrr, käynti. Hyvä. Ja hop. Ja Jalka. pohjettaa. Hop. Ei. Jatka. Hop. Jalauk. Hop. Hop. Ja. Hop. Hop. Jalauk. Jatka. Jatka. Hyvä. Jatka. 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 Sieltä. Jatka. Jatka. Prrrr. Hyvä. Se riittää. Prrrr. Saatiin ympyrän myötä laukassa, niin eikö se ole niinku se mitä me haettiin? Oho. Wow. Wow. Oot sä ihan suolamassa? On. Häntä ei onneksi paljon haittaa. Onks amppari? En tiedä. Joo. Hyvä. Hyvä. Jaa. Jatka vaan. Ei kehusta pysähdytä. Otetaan tämmöset vielä loppukuvat tässä näin. Onks tää hyvä? Mä otin siis semmosia kauempaakin, mut sit tossa näkyis tolleen Jaa. tuossa. Aika hauskaa. Joo. Kai näyttää kivalta. Hyvä tossu. Hyvä tossu. Loppuhinkutukset. Tästä täältäkin. Tossu. Ei. Menee suitset rikki kohta tommosesta hinkuttamisesta. Hei, tossa vain. Noniin, yritä. Eiks mä vielä teistä? Kiitän. Kiitokset. Mitä hienoa otsupanta. Näetkö sieltä itsesi? Näetkö sieltä itsesi? Loistava alaprofiili. Tulee hyvää kontsaa. Ui. Mitä? Noin. Hyvä. Stop. Kiitos. Sun pitäis saada joku painonnostaja nostamaan tossu ilmaa. Saiskohan se joku, suostuisikohan tossa vain siihen, että häntä nostetaan? Hän ei ehkä, mä veikkaan, että musta ei hirveästi tykkäisi, jos Ei alettais mahan nostaa ilmaa. Nosta jalka. Tää poni on kyllä niin kiltti tällaisissa. Hän vaan on. Nyt kun sanon, niin varmaan kohta juoksee siitä suosi tänne. Mut hän kyllä pysähtyisi tohon heinäpuolille. Niin pysähtyisi.
Viimeistään nurmikolle. Niin. Hyvä, pysyt siinä. Ei. Ei. Ei, lähetä, mä just kehuin sua, niin et nyt lähde. Te voitte halia siinä. Me halitaan. Se tuoksut ihan vaan noit suihkeet. Mitä, onko häntä suihkuteltu? Häntä on suihkuteltu. Täällä on ollut kyllä tossa vähän sun herkkupäivä. Herkkuja vaan sadella. Vaikka et jokaista oo kyllä edes ansainnut. No, mitä se sanoo? Et se on niin kuin... Mikäs tossavainen tuumaa ajatuksesta? Me kuunnellaan, kun hän maiskuttaa. Nyt loppuu. Tossu ASMR. Enkä pujun. Älä pujun Dianalle. Noin. Juo, täällä on hyvä. Voi ottaa koriin mun pois. Leluriimo. Tasu. Ei, tuolla suunnassa. Hei, äijä. Väärä suunta. No kun hän vissiin ihmettelee nyt kameraan, kun täällä olisi. Näin. Noin. Hyvä. Ja Lila on täällä taas aina hakemassa rapsutuksia. Joo, mä se... Ai joo. Vuorottelet sä nyt vuorotellen meille molemmille? Niinkö? Niin. Ja Lila on ihanaa. Aivan ihana. Onko sä tallivahtina? Paras tallikoira. Elikkä no niin, nyt on tossa vain liikutettu, on otettu paljon kuvia. Poni palautettu tuonne. Ja mitäs me sitten? Lähdetään nyt seuraavaksi syömään. Tuli ihan sikakova nälkä, koska kellokin on jo 3. Niin onhan tässä 11 aikaa aloiteltu, niin vähän alkaa nälkää olemaan. Jep. Ja vettäkin alkaa tässä pikkuhiljaa tihkuttaa. Niin... Mutta säästyttiin sateelta. Kyllä, se oli meidän pahin pelko ja me säästyttiin siltä, joten täydellistä. Mut nyt me lähdetään syömään, me katsotaan, jos me kuvataan sieltä vielä jotain teille. Jos ei, niin sitten tämä video on tässä. Bye! Ei se sammunut.